No niin, ja kutkuttavaa jännittävää iltaa, arvoisa herrasväki ja toivottavasti myös naisväki mahdollisesti löytäneet jo linjoille. Kyseessä siis Dirty Racing-sarjojen F3-luokka ja aika-ajot ovat juuri näillä näppäimillä käynnistyvässä Belgian spaassa, eli miesten spa-päivää vietetään myös F3-luokan osalta. Tervetuloa matkaan mukaan. Ja tosiaan, kauden kolmas osakilpailu on meillä edessä ja legendaarinen Belgian Spa on nyt sitten myös F3-luokan veijareilla edessäpäin. Kuka on ensimmäinen, joka uskaltautuu kohti Öruusia kurvailemaan? Hyvää iltaa Jambos ja Moromies ja kaikki, ketkä sinne ovat jo ehtineet. Jännittävää iltaa toivottelee myös Hans Alosen saari. Iltaa Poriin. Siellä on Bulis katsellut sääkarttaa ja toteaa, että koko kisaan olisi sadetta luvassa. Sehän passaa ainakin näin. Näin päin, kun ei itse tarvitse olla tuolla taiteilemassa. Joko sinne on ensimmäisiä autoja saatu ja Nursas Williamsilla on ensimmäinen rohkelikko, joka uskaltautuu aikaa jossa radalle. Kuvissa siis Williams-kuljettaja Nursas, joka ei viime viikolla onnistunut Venäjältä pisteitä nappaamaan. Mutta jos tänään olisi sitten parempi mäihä ja nyt sinne tarjoillaan chattiin jos jonkun näköistä sääennustetta. Joka tapauksessa märkää olisi ainakin lupa odottaa kilpailussa ainakin jossain kohtaa. Täytyypä nostaa toi moromiehen kommentti tässä, että kuka ajaa tänään Damattana roukeen. Meillä on ollut nyt Blandelia ja mikähän oli viime viikolla. Tampereella noi kaverit vaihtuu kyllä viikosta toiseen. Ai niin olikin, sehän oli vanha kunnon Pantano. Oliko kenties Jordanin puikoissa? Tiedä missä puikoissa oli, mutta nyt ainakin Nursas on Williamsin puikoissa ja lähtee tästä ensimmäisenä aikakierrokselle. Hyvää iltaa myöskin sinne kaikille, jotka ovat päässeet matkaan mukaan. Nursas lähestyy jo Ryssiä. Tässäkin voi jo kierroksen helposti pistää piloille, jos auto sattuu irtoamaan. Kolmossektorissa vilkutellaan koko ajan keltaisia, kun kuljettajat siellä hakevat parempia asetelmia ajaa tuo aikakierros. Ja seurataan tässä nyt sitten tuhansien valvovien silmien alla Nursaksen ensimmäistä aikakierrosta, kun kertaa aloitettiinkin. Joo, kyllä mä Tontsa itseasiassa muistelisin näin, että Panttaan oli kyllä aika pitkä kaveri. Samalla kun Nursaksen kierroksella ratakartta pasahtaa punaisen puolelle. Mites sitten muut onnistuvat? Hypätään tästä vaikka Miskan kyytiin. Red Bull-kuljettaja. Miska oli viikko sitten Venäjällä viides. Aikaa, jossa onnistui kolmanteen ruutuun ajamaan. Mikä on Red Bull-kuljettajan lähtöruutu tänään? Ja Pirkka kyselee, mikä on mestaruustaiston laita? Voin tosta pikaisesti
kertoo, että Juti johtaa tällä hetkellä MM-sarjaa. Pisteitä 36 ja Miska on pisteen päässä. Siinä kärki kaksikko. Kolmossijasta onkin tällä hetkellä sitä tasaisempaa, mutta tällä hetkellä Juti ja Miska pitävät kärkipaikkaa tuolla pisteiden puolella, samalla kun Miska sieltä loirottaa oikein kunnolla viimeistä sikanista ajaa tässä vaiheessa nopeimman ajan, 1.43,8. Ja täällä sitten Demantana lähtee omalle aikakierrokselleen. On muuten kauden debyyttikilpailu Belgian Spaassa tänään. Kahteen ensimmäiseen kisaan ei Demantana valitettavasti pystynyt osallistumaan, mutta tänään on Williamsikin kahden auton voimin liikenteessä. Samalla kun alkaa aikoja tippumaan. Aikoja alkaa pikkuhiljaa tippumaan sinne tauluun. Salosen saari vahti, että alfaa käsitellään tänään niin kuin pitää. Ja siellä on listan kärjessä tällä hetkellä itse asiassa. Ei ole enää, kun sarjan kärkinimi Juti käy sinne kärkiajan tässä vaiheessa iskemässä, mutta olin tulossa tuohon Kesitskiniin, joka on tällä hetkellä toisena. Tekee myös Demantanan tapaan debyytin tällä kaudella ja itse asiassa taitaa Kesitskin tehdä debyytin koko F3-luokassa tänään. Paikkaa itse asiassa nyt sitten Hanskaa eli El Handerosta, joka otti ja lähti isojen poikien kerhoon tuonne F1:sten puolelle. Maranelloon jäi tyhjä penkki ja Kesitskin tuli siihen tilalle. Mielenkiintoista nähdä, kuin mihin Kesitskinin vauhti riittää. Täällä sitten omaa yritystään. Samassa muuten siellä on Bulliksen Alfa. Ja tätä ei Hans Salosen saari halunnut nähdä. Siellä ei käsitelty nyt Alfaa niin kuin Salosen saari olisi halunnut, sinne oli paiskautunut seinään. Alfa Romeo niin, että heilahtaa. Ja Bulliksen aikaa jo tosiaan tulee sitten jo päätökseen. Kerho kuin kerho, mutta täällä sitten toinen Ferrari Sensinoijastamana on pikkuhiljaa saamassa ensimmäistä aikakierrosta tauluun. Sensilläkin on ollut vaikeuksia nyt kahdessa ensimmäisessä kilpailussa. Itävaltassa ja Venäjältä tuli keskeytys tauluun. Joko tänään aukeaisi pistepussi myös Sensillä? Sieltä saadaan Senssi viivan yli 1.44,5. Sillä irtoaa tässä vaiheessa kahdeksas sija. 5 kuljettajaa vielä ilman aikaa. Tai oikeastaan 6, sillä Bulliksen ajot ovat jo aikaajojen osalta päättyneet. Täältä on sitten Jutsin kyytiin hypätään. Loistavaa, että Jutsikin ehti viime hetkellä mukaan ja samalla muuten tulee Ernon. Ja siinä oli muuten aika lähellä, ettei paiskautunut sitten Jutsi tuonne Ernon Red Bullin takaosiin. Siinä oli Ernon aikaa jo tulee nyt päätökseen. Siellä on Russissa, siellä on jotain tapahtunut. Siellä on itse asiassa nyt sitten Ferrari parkissa. Se on Sensi Ferrari ja nyt kannattaisi äkkiä sieltä lähteä liikkeelle ennen kuin tulee hylkyä. Peli on näissä välillä aika armoton. Siellä ilmeisesti on vaikean näköistä, mitä siellä on tapahtunut. Siellä on jotain ongelmia kenties
ratin kanssa tai jotain, vai antaako vain kohteliaasti tilaa. Tilaa kanssa kilpailijoille. Hyvää iltaa, Erkki V. Saatiinko lähetystä seuraamaan sitten lisää porilaisia? Tiedä, onko niitä ikinä liikaa. Metalmäni tuumaa, että bensa on loppu senssillä. Kyllä, Zontana on Erno paatanut Orussiin. Toteaa moromies. Toivottavasti sitten Tintsi lähtee. Medium pyörät alle ja laitetaan tuohon. Tuo rengaskovuuskin näkyviin tässä vaiheessa. Tintsi tässä vaiheessa yhdeksäntenä. Taisi olla myös niin, että tässäkin kuvissa oleva Tintsi niin voi jopa ensimmäinen kilpailu tällä kaudella F3-luokassa samassa kuin se Hernon rengas kummittelee siellä Russin mäen päällä. Chatissa on hilpeä meininki. Tai no joo. No ei ollut panttaa, no sitten sen pidempi, 166, no se ei oo mikään kauhean pitkä. Muistaakseni kyllä Jordanilla oli joskus 2000-luvun alkupuolella joku todella pitkä kuljettaja, mutta ei siitä sen enempää. Nyt katsotaan Dirty Racingia kolme sarjaa. F3-kuljettajien varsien pituuksia en osaa sanoa näin kauniisti muotoiltuna, enkä välttämättä halua tietääkään, mutta keskitytään nyt sitten näihin aikoihin, mitä täällä ajetaan. Kamaa jeiskuri, toteaa Malmin kerma. Juti siis tässä vaiheessa listan kärjessä. 1.43,5 pitää. Pitää tiukasti vielä kärkiaikaa. Onko täällä sitten Aretsa kenties omalla nopeallaan? Chatissa on tällä hetkellä niin hurja meininki, ettei ehdi edes seuraamaan, mitä kaikkia kivaa siellä tapahtuu, mutta radalla ainakin alkaa pikkuhiljaa tapahtumaan sen verran, että kuljettajat valmistautuvat pikkuhiljaa viimeisiin yrityksiinsä. Samassa muuten meidän tulokaskuljettaja Kesitskin on painanut sinne listan kärkeen ajalla 1.43,4. Vahva alku on Kesitskinillä tässä vaiheessa. Jutin vastausta odotellaan. Siellä on lähdetty juuri varikolta liikkeelle. Alatnar pamauttaa tässä vaiheessa toiseksi. Alatnar jatkaa myös vahvaa aikaa jo virettään. Viime viikolla Venäjällä Alatnar starttasi kilpailun kakkosruudusta. Ja Miska mainaa muuten sitten sen jälkeen uuden kärkiä ja rata vaikuttaa kyllä jälleen loppua kohden paranevan. Zappi täräyttää viidenneksi Aston Martinin värit. Jeiskuri kaartaa varikolle. Missä menee? Juti on vielä lämmittelykierroksella. Sitten mistä päin rataa löydetään actionia, pidetään tuo Juti nyt tuossa kuvissa, sillä tässä on mahdollinen paalumies. Mahdollinen paalumies jälleen. Venäjällä täräytti paalupaikalta voittoon.
mikä on kupletin juon jutin osalta tänään. Alppinen on kulkenut oikein mukavasti samalla kun tästä pamahtaa jutille kello käyntiin. Pystyykö juti ottamaan jälleen paalupaikan? Chatissa on kyllä semmonen meihemi päällä, ettei tiedä seuraisiko ratatapahtumia vai chattia, mutta toivottavasti jengi viihtyy, sillä se on pääasia. Juti tuli tuosta ykkössektorin läpi ja itsellä meni nyt tuo väliaika täysin ohi. Seurataan nyt sitten hieman tarkemmin tämä kakkossektori. Tai samalla hyrpätään selostamossa hieman kahvia koneeseen. Juti lähestyy pikkuhiljaa kohti kakkossektorin loppuosia. Vaikeita mutkia nämäkin, jos linjan sisältä haukkaa. Voi olla äkkiä perä kohti menosuuntaan. Siitä saadaan kakkosektorin väliaikaa. Melkein 20 on aika paranemassa. Kyllä tästä ihan tosissaan vielä paalusta väännetään. Kuka ottaa paalun, kyselee Erkki V. Ja tässä on erittäin todennäköinen paalumies, jos vain vielä viimeiset mutkat nasahtaa kohdilleen. Tietysti sieltä voi muutkin vielä tulla. Vähintään 20 pitäisi parata sieltä viivan yli ja juti nousee siihen toiseksi. Jää 300 Miskan kärkiajasta tässä vaiheessa. Sitten onko täällä Miska vielä tällä hetkellä kärkiaikaa pitävä? Ja Alahnar täräyttää muuta lähteä siinä Reppulin Lapasesta. Tosiaan Alahnar tässä vaiheessa on täräyttänyt sinne listan kärkeen. Pienet on erot, vaikka on rata pitkä, tuumaa moromies. Oikein viihdyttävä aikaa jo saatu jo tässä vaiheessa. Kisassa voi sattua ihan mitä vaan. Keltaisia vilkkuu siellä sun täällä. Vieläkö Miska yrittää aikaansa parantaa? Tuli aika iso virhe kyllä siellä Kemmelin suoran päätteeksi. Tässä Miska on out läpillä grafiikan mukaan, joten pistää nyt sitten huolella ihan omia. Siellä oli muuten siiven kappaleita tuolla, mistä Rade painaa yli. Ja sitten menee Rade. Radella menee ruohonleikkuu hommiksi. Nyt ei aika parane. Pelin tarjoamaan jäljellä olevaan aikaan ei kannata luottaa. Se heittelee välillä aivan mitä sattuu. Täällä nyt sitten enää aikaparannuksia tulossa. Tässä taitaa kesiskin vielä itse asiassa olla aika kierrokselle juuri lähtenyt. Aika herkulliseen paikkaan päästään verrikuljettajien kyytiin. Tämä on ykkössektorin aika. Siellä on 700 tulossa. Kesiskin ykkössektorissa oman ajan alle. Ykkössektorissa ei vielä eroja tehdä. Ne erot tehdään täällä keskisektorilla, jossa nopeita mutkia riittää. Juomavedestä on hirveä vähän chatin puolella. Mä kyllä itsekin kuullut porilaisten ja raumalaisten taistelua tuosta juomaveden mausta. En tiedä mistä siellä tällä hetkellä väännetään. Olen kuullut, että siinä on eroja. Samalla kun Kesiskin tulee kakkossektorin loppua siistin näköisesti ja nyt on kyllä kovaa tulossa. Kesiskin puoli sekuntia menossa oman aikansa alle ja jos vain viimeinen sektori napsahtaa vähänkään edes sinne päin, niin paaluaika on erittäin lähellä. Se
Sieltä Ketiskin viimeiseen shikaniin. Railakkaasti leikkaa. Ratakartta pysyy. Ja sieltä viivan yli. Puoli sekuntia paranee aika ja Ketiskin täräyttää kärkeen. Ketiskin tulee. Tulee ja näyttää. F3-luokan debutantti siis kyseessä ja paaluaika. Paaluaikahan se taisi olla. Sinne meni sitten Erkki Veenkin supertripla-aikaa osalta aivan romukoppaan. Siihen nasahtaa aikaajon tulokset välittömästi ruutuun. Ketiskin siis ottaa upeasti paalupaikan debyytti kilpailussaan. 1.42,8. Alatnar on toinen, Miska kolmas, Juti neljäs, Tintsi viides, Zappi kuudes, Nursas seitsemäs, Rade kahdeksas, Jeiskuri yhdeksäs, Jutsi kymmenes, Aretsa 11, Senssi 12, Juho 13. Demattana onnistuu ajamaan 14 ruutuun. Erno 15, Zenda 16. Ja sitten tulevat tosin. Ja aikaajojen alussa HCS:n neuvoista huolimatta. Puli starttaa viimeisestä ruudusta. Alfa Romeo jysähti sinne. Paiskautui Spaan reunavalleihin. Ja kuten kuvista voimme jo nähdä, aika haastavaa keliä pukkaa. Annetaan kuitenkin hetki vielä aikaa F3-luokan gladiaattoreille. Pienet säädöt laittaa, mitä tehtävissä on. Varautuikohan aikaissa kukaan mahdolliseen sateeseen, ajettiinko siellä jo vesikelin setupilla kenties aikaa jo ja onko joku yrittänyt hakea kisaan hyötyä sitä kautta. Jutsi tuumaa. Jutsi paljastaa, että nyt on sateeseen varauduttu. Moromies toivottelee onnea. Laitetaan sinne kuljettajille käskyä, että latu on auki. Pikkuhiljaa lähdetään kohti lämmittelykierrosta. Tasapuolisesti onnea toivottelee Jutsi kilpakumppaneilleen. Ja nyt sitten arvoisa yleisö saa oman supertriplan sinne chattiin heittää, mikäli siltä tuntuu. Se on sadekilpailu kyseessä ja aivan mitä tahansa voi tapahtua. Täältä lähdetään lämmittelykierrokselle. Täältä lähtee myös bulistyylitelle liikkeelle Alfa Romeollaan. Vahinko, että vielä lämpökiekalla ne sallitaan, tai ainakin peli sen sallii. Täällä Alatnar itse asiassa vetää joukkoa tällä hetkellä, vaikka Ketiskin paalussa paalulta ja ykkösruudusta lähtee. Hän ajaa väärään suuntaan, toteaa moromies. Erkki V veikkaa ilmeisesti Jutsia voittajaksi.
perjantaina sitten luvassa Erkkivyön ja Spinner Harryn kilpamelontaa Tuumaa Halosen saari. Sunnuntaina sitten katsotaan kuka meloo ja mitä. Ja ennen kaikkea kuinka nopeasti. F4-luokka taitaa silloin olla kyseessä tietysti ESML:n jälkeen. Mutta nyt keskitytään F3-sarjan kilpailuun. Sinne Ketiskin parkkeeraa autonsa paalupaikalle ja unelma alku. Tällä kuljettajalla siis debyyttikilpailua. Debyyttikilpailuaan aloittamassa oleva Kesitskin. Sitten pikkuhiljaa. Aika kaukaa on tämä kuva, mutta ei nyt tähän hätään löydetä parempaakaan. Sitten pikkuhiljaa lähtövalot syttyy. Meillä ne tuttuun tyyliin sammuvat todennäköisesti aikaisemmin kuin kuljettajilla, kuten näin jälleen tapahtuu. Liikkeelle varmasti on liukasta, kun tullaan ensimmäisen mutkaan. Kesitskin ottaa hyvän lähdön. Alahnar siinä. Siinä Miska ja Alahnar käyvät kakkossijasta kamppailua. Kesitskin itse asiassa valuu leveäksi. Kesitskin valuu leveäksi ja sitten sinne muuten menee. Sinne menee Zenda nähdäkseni kaiteiden puolelle. Kun siellä muitakin. Ei tainnut ihan kaiteisiin asti onneksi mennä, mutta Kesitskin nyt on ottanut kaksi sijaa takkiin, kun lähestytään Kemmelin suoraan. Miska ottaa tässä vaiheessa kilpailun komentonsa. Red Bull kuljettajalle unelma startti kilpailuun. Alahnar pitää tuon kakkospaikkansa. Taaempana tapahtuu ja sitten spinnaa Zenda. Zenda spinnaa sinne Kemmelin suoran jarrutukseen ja siellä jotain siiven kappaleitakin lentelee ja sitten spinnaa myös Jutsi. Jutsi putoaa myös pakan perälle. Kovaa vääntöä käydään. Keskikastissa on ahdassa ja tässä vääntää Senssi ja Rane sijasta 8. Kovaa on vääntö. Kovaa on vääntö ja varmasti on liukasta ja sitten siellä on, ai ja siellä muuten tulee sitten kovaa osumaa. Bullis ilmeisesti pyörähtää ja Tosinin McLaren paiskautuu siihen Alfa Romeo kuljettaja kylkeen ja virtuaalista paplua tarjotaan radalle. Märkä keli yllättää nyt useamman kuljettajan avauskierroksella. Ja aika kova oli tuo osuma Tosinin ja Bulliksen välillä ja siinä käy kyllä nyt Tosinilla jopa onni onnettomuudessa, että kaikki renkaat pysyvät autossa kiinni. Ja nyt siellä saattaa, tuo osuma oli kyllä niin kova Bulliksen kylkeen, että siellä on varmaan voi olla pohjalevykin rikki nyt sitten koko loppukisan ajan ja se kyllä hidastaa meininkiä. Mutta olettaisin näin, isku kylkeen oli kova. Siellä ei kukaan tee peliliikkeitä kärjessä, eikä kyllä kannatakaan. Pablo kehittelee ja keittelee kahvia. Sieltä tulee nyt tosi Nerno ja Zenda ja mitä ihmettä, onko Bulliksella oikeasti auto niin ehjä, ettei tarvitse edes varikolle tulla. Kyllä se siltä näyttää. Täällä menee sitten tässä vaiheessa ainakin semmonen hannuhanhi, että oksat pois. Sitten siellä itse asiassa Juti putoaa sijoituksen. Täällä väännetään nyt kovaa Zapin kanssa sijoituksesta. Viime viikon voittaja siis kuvissa. Tällä hetkellä siellä 7. Ykkössektorin tarjotaan Zenda. Keskeyttää kilpailun, on jäänyt sinne radan ensimmäisen mutkan ulostuloon. Vähän on tapahtumaa siellä sun täällä. Ja mennään tänne kärkeen, missä Miska itse asiassa on nyt ottanut Alahnarin jo 2,5 sekuntia eroa. Siinä Kesitskin on nyt sitten aivan Alahnarin kannassa kiinni. Alahnar vetää nyt pientä trullijunaa. Meinasin nimetä tämän junan alun perin joksikin muuksi, mutta
Sitten tuli vanha kunnon Jarno Trulli mieleen. Esiskin kärkkyy nyt todella paljon suuremmalla vauhilla siinä takana ja hiipii sinne sisäpuolelle tänne viimeisen mutkan jarrutukseen ja vähän peräkarkaa. Jäi tiukkaa on vääntö ja siinä tuikkaa ja paikalla nyt sitten Jeiskuri katselee, että... Ja sitten tulee Kesitskinin kilpailu päätökseen. Mitä siinä tapahtui? Lähtikö laitteet lapasesta? Kesitskin paiskautuu sinne reunavalleihin ja jälleen keittelee Pablo vain kahvia, sillä virtuaalista turva-autoa tarjotaan. Voi elämän kevät, todella harmillinen tilanne Kesitskinin kannalta. Debyyttikilpailu F3-luokassa päättyy seinään. Juuri ohjaaja leikkasi kuvan muualle. Meni sikäli tilanne hieman ohitse. Valitettavasti. Mutta joka tapauksessa toinen Ferrari on nyt poissa pelistä. Ja Pablo se vaan keittelee kahvia. Vai olisiko tällä näin kolealla kelillä kenties lämmin kaakao siellä kupissa? Joka tapauksessa ei. Ei vedetä nippua kasaan ja sitten kilpailu jatkuu. Niskan komennossa mennään. Niskalla erittäin vahva startti. Rengas sylissä. Tuomaa tontsakoon. Liekö kuljettaja kunnossa? Mutta joka tapauksessa Jeiskuri. Jeiskuri siinä pääsi tuikkaamaan äsken, ja katsotaan tässä vaiheessa, ketkä ovat suurimpia nousijoita ja laskijoita. Jeiskuri on ottanut kyllä hienoja nousuja kahdessa ensimmäisessä kilpailussa, ja nytkin on 6 sijaa tultu startista ylöspäin. Vahva startti siellä Aston Martin kuljettajalla. Sentä tuumaa, että varikolta lähtiessä pintakaasulla paiskautui seinään. Kyllä nyt paiskaudutaan vähän siellä sun täällä selostajan toimesta, mutta se on kyllä... On kyllä raakaa. Raakaa peliä, kun laitteet lähtevät lapasesta. Mutta Miska on repinyt jo 3,7 sekunnin kaulan kakkosena tulevaan Alatnariin ja siinä nyt Jeiskuri kärkkyy sitten jo toista sijaa. Kesitskin tuumaa, että se lähti käsistä. Itseasiassa nyt on Nursakselle käynyt jotain ja voi harmin paikka. Siinä on nyt jälleen yksi kuljettaja ottanut osumaan tuonne Spa-reunavalleihin ja se on Nursas. Nursas oli neljänneksi noussut kilpailussa, oli vahva startti ja nyt siellä puuttuu sitten koko nokka Williamsista. Voi harmin paikka Nursaksen kannalta. Täällä liukastelee tosin. Kovasti tarjoaa nytten tapahtumia. Tapahtumaa tarjotaan siellä sun täällä. Kako siinä Alatnar nyt saamaan hieman juonen päästä kiinni. Ero ei ole tällä kierroksella vielä Miskaa juurikaan kasvanut. Ja sitten muuten Nursaksen kilpailu päättyy. Lopullisesti se muu siellä kaiteissa asti. Siinä tallikaveri Demantana vilkuttaa mennessään ja poimii sijaan. Kolmas keskeyttäjä saatu jo F3-luokan kilpailuun. 4 kierrosta ajettu. Senssi lähestyy jutia ja siinä on nyt oikein mukava letka itse asiassa tuosta Alatnarista eteenpäin. Siinä Zapilla itse asiassa 1,5 sekuntia Jeiskuriin. Pablolla taitaa olla nyt safety carista akku loppu tai jotain. Pablo ei käynnisty sieltä varikolta. Ei sitten millään. Jeiskuri jatkaa Alatnarin hiilostosta. Alatnarille ei viime kilpailusta Venäjältä pisteitä tarttunut mukaan, mutta tällä hetkellä on kakkospaikassa kiinni, mutta matka on vielä pitkä ja sitten onko siellä Juho pyörähtänyt? Kyllä taisi olla. Ja Juholla on
Sinne jää nyt sitten myös McLaren auton etusiipi. Ykkösmutkan jälkeen ja nyt on kyllä kovalla kädellä rankaisee Belgian Spa F3-luokan kuljettajia. Nyt sitten vain varovasti varikolle. Pablo on tosiaan tainnut laittaa sinne kaakaon sekaan hieman enemmän sitä minttua ja se ei sitten F1-sarjan pirtaa sovi. Jos otatte taja, Pablo on todennut, että Mailander saa tuurata tällä kertaa, mutta eipä näy sitäkään kaveria missään. Kuvissa oleva Miska johtaa kilpailua. Alku on ollut vakuuttava. 4,5 sekuntia ero Alatnariin. Juti on viidentenä. On siinä. Siinä hyvissä kyttäysasetelmissa. Mika Masi ei nyt laita fyysistä Pabloa radalle. Veikkaa Nerkki V, että Edi Öövainia ei kyllä sovi SC-kuskiksi. Turvaton kuljettajaksi laskea. Kyseinen kaveri ilmeisesti aika vahvasti viihteen puolella viihtyy. Ei siltäkään suunnita ole hetkeen ajokuntoa varmaan tiedossa. Semmonen Playboy-kaveri oli ainakin nuorempana. Tiedä, onko meininki sitten muuttunut. Mutta Jeiskuri on todella lähellä Alatnaria. On kytännyt siinä jo useamman kierroksen ajan. Koittaa painostaa Mercedes-kuljettajaa virheisiin. Ja sitten tarjotaan kolmossektoriin. Keltaisia, mutta ne poistuvat. Täältä Juho pääsee vihdoin ja viimein kierroksensa maaliin ilman tuota etusiipeä. Spaassa kyllä on pitkä kierros ajaa rikkinäisellä autolla varikolle. Sitten on ykkössektorissa. Keltaiset liput ja tässä on syy. Jälleen yksi on Russin uhri. X-Pulis käy siellä. Ilmeisesti pyörähtämässä. Taitaa auto olla vieläkin ehjä. Voi helkkari, tätä Edi Öövainia. Oi. Pablo kun ei ole pilehile. Kyllä saattaa olla, jos minttua näin pikkulauantaihan se alkaa ole, että tiedä sitten. Jeiskuri ei nyt löydä millään ohituspaikkaa Alatnarista. Näyttää kyllä toi Mercedes kulkevan suorilla aika maukkaasti. Mutkissa pystyy Jeiskuri aina haastamaan. Suorilla tuntuu hieman jäävän. Siististi ovat F3-luokan sankarit ainakin pysyneet tässä vaiheessa viivojen välissä. Siellä on Bullis ainut paha poika. Siellä on se 5-sekuntinen, jonka peli langetti Alfa-kuljettajalle siitä kolarista. Siihen ihan täysin päästä mukaan, mitä siinä loppupeleissä tapahtui. Mutta näytti siltä, että oli Bullis pinnannut ja oliko tosin, joka karautti kylkeen. Ja Bullis sai siitä sitten, tai siitä peli tarjosi Bullikselle sitten 5 sekuntia. Taas tuosta. Ja Bullis itse asiassa kuvien ulkopuolella ohittaa Demantanan, ottaa asiaan 11 haltuunsa. Matolaatikko seilaa. Moromiehellä on ollut erittäin huonoa tuuria hupikisojen puolella yleensä. Mercedeksessä on jos jonkunnäköistä vikaa. Erittäin huonoa tuuria. Aina on tekninen vika ja syy ei ole koskaan kuljettajassa. Läppä lentää chatin puolella ja se on hyvä homma. Täällä on Juti itse asiassa onnistunut
nousemaan neljänneksi. Se on mennyt allekirjoittaneelta täysin ohi, mutta nyt on alppinen kuljettaja siellä neljä. F3-luokan kärkinimi. Jutsi ottaa muuten 3 sekuntia sakkoa kuvien ulkopuolella. Nyt on mielenkiintoista nähdä, alkaako siellä itse asiassa rata hieman kuivumaan. Ainakaan tästä ei näytä siltä, että vettä enää tulisi. Alkaako kohta rengas ruletti? Kyllä alkaa, sillä kilpailun johto. Mike Masi vai mitä se? Mikä se lärrymielestä nyt olikaan, mutta Michael Masi siellä ilmoittaa, että nyt saa sitten takasiipeä avata. Onko täällä Jeiskurilla jo siipi auki? Kyllä. Kohta alkaa rengaspeli. Mielenkiintoista nähdä, millaista taktiikkaa kuljettajat valitsevat. Sinne kohta tullaan lyömään sliksiä alle. Purjeet auki ja lujempaa. Tuumaa Hans Salosen saari. Taistelut ovat hieman ehkä tässä vaiheessa hiljentyneet. Siellä ei ole. Tässä on Senssi. Samassa Senssin edellä Zappi ottaa 3 sekuntia ja sitten ottaa myös Pulis. Siellä alkaa ratarajat käymään kapeiksi kuluneilla intermediate renkailla, kun rata alkaa kuivumaan. Kyllä puskee Senssilläkin näissä kuvissa. Senssi metsästää kauden avauspisteitä. Serkkupoika Mika Masi. Mikalle piti maksaa vähän vähemmän kuin Michaelille. Tuli ihan juomapalkalla huhujen mukaan. Tämä on alkanut siinä samassa sitten Pablollekin sen verran maistumaan, että en tiedä oliko hyvä siirto. Kakkossektoriin tarvitaan keltaisia lippuja ja. En ehtinyt ainakaan tähän poimimaan syytä. Samassa siinä alkaa porukkaa tulemaan varikolle. Joutuuko tässä kukaan nyt sitten double stackin uhriksi niin sanotusti? Ei ainakaan äkkiseltään näytä siltä. Se on hyvä asia. Katsotaan tuolta sinne medikkaa ja haardia tungetaan. Jeiskuri itse asiassa lähtee tässä vaiheessa hieman erilaisella taktiikalla. Lyö sinne softi talle. Ja itse asiassa onnistuu varikko pysähdysten aikana ohittamaan Alahnarin. Tiedä, oliko stoppien aikana vai aiemmin. Voi kyllä olla, että siellä Alahnarille esimerkiksi jotain siipeä vaihdettu tai jotain. Sen verran iso on ero tuo Jeiskuri nyt revähtänyt. Ei puhuta double stackista sitten sen enempää. Jeiskuri on kyllä. Olikohan se nyt avauskilpailussa Itävallassa, kun meni sielläkin järkyttävä pitkä stinti pehmeämmällä seoksella ja yrittääkö nyt sitten Spaassa samaa? Siellä on jotain sellaista rengasöljyä hivelty Pirelleihin, että ne pysyvät vähän paremmin kunnossa kuin muilla. Ero kärjessä pahtavaan Miskaan on kaventunut ja sitten tarjollaan johonkin. Täällä on syy, miksi tarjollaan keltaista lippua. Siellä on Tosini McLaren ottanut siipensä. Vai onko? Kyllä sieltä valitettavasti päätylevy puuttuu. McLarenin päivä synkkenee entisestään. Ja sitten muuten Puliksen kilpailu tulee päätökseen. Ja se on muuten jälleen noin ruussissa. Ja nyt sitten Pablo käynnistää koneet. Hyvät naiset ja herrat, kaakaut on nautittu ja hypätty puikkoihin. Ja siellä näkyy Puliksen Alfa Romeo. Se on paiskautunut työruussissa seinään. Ja Pablo kaartaa radalle. Letka vedetään kasaan. Ja tämä sopii sitten heille, joilla on ollut hieman murheellisempi kilpailun alku.
Ja kyllä, Puliksella oli se lattia siellä rikki, kuten Uumoilinkin alussa. Osuma oli sen verran kova. Ja tiedän omasta kokemuksesta, että se on aika vinkkura ja vänkkyrä sitten ajella sen jälkeen. Inne Salosen saaren kainaloa puhumaan vaikka double stackista, jos ei muusta. Katsomon puolelle. Kilpailussa ainakin on riittänyt tapahtumaa ja viihdettä. Siellä tuumaa lärry, että pallivaha pitää kuulemma nahkan sileänä ja kumit kunnossa. Mutta tosiaan esimerkiksi McLareneilla, joilla on ollut hankala kilpailun alku, niin pääsevät nytten letkaan toivottavasti mukaan ja saavat niin sanotusti uuden elämän. Sillä on tässä vaiheessa nousijat ja laskijat. Jeiskuri ja Senssi ovat 7 sijaa tässä vaiheessa nousseet. Ja siellä tulee muuten Jeiskuri nyt varikolle toteamaan, että oliko siellä nyt sitten vahingossa laitettu väärää kovuutta alle. Sillä nyt sieltä tullaan hakemaan hard-renkaat alle. On se tuokin ehkä hieman mielenkiintoinen valinta. Olisin kuvitellut, että medikkaa tungetaan. Mutta luotetaan tässä vaiheessa Aston Martinin taktiikka puoleen. Jeesuri ei itse asiassa putoa kuin vain 8, joten siinä oli ikkunaa tehdä vielä stoppi ilman, että putoaa vakan perälle. Mutta se nostaa sitten jutin esimerkiksi kilpailussa 3. MM-kärki tekee hiljaista nousua kohti kärkeä. On siellä nyt sitten varmasti ihan voittotaistelussa jälleen mukana. Katsellaan tässä välissä sitten rangaistustilannetta. Siellä on itse asiassa 4. Siellä on Jutilla ja Senssillä nyt 5 sekunnin sakot alla. Mulla on mennyt varmaan jotain ohi. Onko siellä kenties turva-auton takana nyt sitten kenties jotain hölmöilty vai onko peli antanut pukirankkuja, josta itselläkin löytyy kokemusta, ei voi tietää, mutta joka tapauksessa itsellä on ainakin mennyt noi Jutin ja Senssin vitoset täysin ohitse. Siellä on Senssillä vielä 3 sekuntia vitosen päälle. Se on lähdössä nakkikioskille perustamaan Dirt Boxingin. Vielä mennään turva-auton perässä. Sieltä itse asiassa muuten Juti käyttää tässä vaiheessa tämän. Tulee ainakin kärsimään sen 5 tässä vaiheessa pois. Ja lyödäänkö sinne sitten pehmeämpää rengasta kenties alle? Harmi tilanne, että itsellä ainakin mennyt täysin ohi tuo Jutin 5, että mistä se on tullut, mutta joka tapauksessa tullaan ainakin sieltä nyt kärsimään. Ja medium pyörää laitetaan alle. Juti putoaa kyllä auttamatta sinne toiseksi viimeiselle sijalle 12. Sieltä on nyt sitten matkaa hivuta kohti kärkeä. Etelä-Suomen alueelta miellyttävin miesääni selostamassa mukavaa iltaa.
Hyvää iltaa, Juuso. Juti ehti sinne chatin puolelle stopin aikana todeta, että jaaha, kiva vitonen. Ja puhutaan 5 sekunnin aikasakosta. Saiko kukaan siellä chatin puolella talteen, että mistä syystä Juti oli ton vitosen saanut? Täällä se meni ohitse. Joka tapauksessa Juti on nytten siellä pakan perällä ja sieltä varmasti vihainen MM-kärki lähtee tekemään nousua. 10 kierrosta matkaa maaliin. Siellä tulee muuten Tosinin kilpailu päätökseen. Menee nyt sekin ohi. Täällä ei saada koppia mistään. Moromies ei tiedä sitäkään vähän, mitä hänen ympärillään tapahtuu. Senssi taisi osua Jutiin vahingossa. Se voi selittää. Vähän ounastelinkin, että jotain tämmöstä siinä on saattanut tapahtua. Ja samassa tulee ilmoitus, että Pablo lähtee nauttimaan lisää Minttu Kaakaota. Ja siinä meinaa samassa sitten Senssi karattaa uudemman kerran. Edellä aivan hanuriin. Tässä tapauksessa Alahnarin Mercedekseen. Miska vetää pakan kasaan. Kohta ajetaan jälleen kilpaa. Oho, nyt on kyllä. Miska menee vähän siellä sun täällä tämän kuvan mukaan. Toivottavasti muilla ei tuo Miskan auto vikuroi aivan samalla tavalla. Nyt se rauhoittuu niin sanotusti kreivin aikaa. Ja koska siinä lyödään lappu lattiaan. Siitä lähtee Miska lyö kaasun pohjaan ja katsotaan nyt siellä itseasiassa Senssi, onko pyörähtänyt? Ei, Senssi tulee varikolle ja nyt on kyllä, onko siellä, ja näyttäisi, onko siipi rikki vai mitä ihmettä, miksi hän tulee nyt varikolle? Siellä kärsitään nyt 5 sekunnin sakko ja renkaat vaihdetaan, mitä ihmettä? Ei siinä mitään, matka jatkuu Senssillä ja pisteiden metsästys vaikeutuu. Miska heittää pikku kikkaa tuumaa Tontsakoon, mutta Miska tosiaan johtaa ja vetää letkaa. Alatner toisena, siihen on Rade noussut nyt kolmanneksi. Radekin on hiljaa hiipinyt tänne kärkitaiston puolelle. Koitetaan etsiä tapahtumaa radalta. Täällä ainakin Erno tulee Jutin ohittamaksi. Vihainen MM-kärki nousee tässä vaiheessa jo 9. Eroa 2 sekuntia tallikaveri Jutsiin. Täällä sitten on hyvä 3 tai 4 auton kopla. Siinä on Tintsi, Jeiskuri ja Paretsa. Katsotaan, penaltit jäi tonne heilumaan, otetaan nuo renkaat tuosta näkyviin. Siellä on Aretsa nyt 5. Vähän on hätää kärsimässä Jeiskurin kanssa ja en välttämättä tuonne lähtisi tunkemaan ja nyt sitten sattuu. Spinni tulee. Ai, varokaa nyt, ettei siinä karauteta uudemman kerran. Ja joka tapauksessa Jeiskuri valitettavasti pyörähtää. Juuso siellä lahjoittelee tilauksia likasta rakkautta Järvenpään suuntaan. On se hurja ukko. Mutta joka tapauksessa nyt Jeiskuri putoaa siellä 12 ja Juti on jo 7. Taisi olla 11, kun Pablo lähti ja on nyt 7. Hyvää nousua tekee Juti. Samassa Tintsi. Tintsi tulee Aretsasta ohi. Pääseekö tässä Aretsa vielä haastamaan uudemman kerran? Ei pysty. Matka jatkuu kuitenkin puhtaasti molemmilla. Karmea tilanne. Uskomaton tilanne. Nyt
Toi sitten mielenkiintoista nähdä, pystyykö Alahnar tässä roikkumaan Miskan vauhdissa. Miska oli sateella todella vahva. Repi siinä jo parhaimmillaan lähes 5 sekunnin eron takana tuleviin. Kakkossektoriin tarjotaan keltaista ja tässä on syy. Williamsillakin on ollut päivä. Päivä melko musta. Ja nyt se synkkenee entisestään. Nursas keskeytti aiemmin, nyt puuttuu Demattaanalta etusiipi. Taisto jatkuu ja täällähän on melkoista vääntöä. Saadaan vielä, oi, siellä menee nyt autot vähän siellä sun täällä. Karmeaa vääntöä ja Juti tulee kyllä pakan läpi vauhdilla, on jo 5. Keke Roosberg kiittelee siellä. Luulisi Kekelläkin kyllä oleva oman uran varrelta varaa. Vaikka ei nyt välttämättä ihan sama kaveri ole kyseessä, mutta nimi on ainakin vähintään yhtä komea. Mahtaako löytyä samanlainen takapiiska ja viikset? Ja Ray Bunnit. Se jää tässä vaiheessa salaisuudeksi. Tosiaan Alppinet on kohennellut uusista kieli menee kurkkuun asti. Uusita startin jälkeen asetelmia, että heti kun pääsee sitä hehkuttamaan, niin täältä tulee haaskuljettaja Tintsi ja nostaa Haasin värit siellä 6. Miesten spailat käy ralliksi. Talleille ja varmasti kuljettajillekin en halua tietää millainen. Ai, nyt muuten tulee Sapin kisa päätökseen. Siellä on. Ja safety car jälleen radalle. Siellä on Aston Martin paiskautunut seinään. Sapin vahva kilpailu päättyy kaiteisiin. Ja sitä olin sanomassa, että Puliksella varmasti on pitkä piikki ainakin. Sen verran tuntui kaveria ketuttavan tämä miesten spa-ilta äkkiseltään keskeytyksen jälkeen. Mutta jälleen se pakka vedetään kasaan, ei mahda minkään. Ja tässä on kaveri, joka siitä varmasti mieltyy. Juti oli hyvissä asemissa aiemmin kilpailussa ja on nyt noussut jälleen takaisin siihen 4. Ja nyt on kaikki auki sitten jälleen. Tuosta kun vedetään pakka nippuun ja Pablo ajelee siinä kierroksen pari. Jutilla on 3 kierrosta tuoreemmat renkaat kuin kilpakumppaneilla siinä ympärillä. Kyllähän ne miesten spailla aina tuntuu siihen päättyvä, että jonkun naamalla on jos jonkun näköiset soossit. Hans Salosen saaren matikka päällä, 3. porukasta on jo ulkona. Last man standing. Kannattaa varmasti olla ensi viikollakin mukana. Silloin taitaa Susukka olla vuorossa. Mutta joka tapauksessa... Mahtoiko Pablo ehtiä edes minttua laittamaan sinne kaakaon sekaan? Tuo kuulosti pahalta. Oklahoma Neckelstone. Palaute on mennyt perille. Veikkaa, että Larry laittoi vanhan kansan tyyliin faksin sinne Mikamasille. Siellä saa itse asiassa nyt sitten Demantana ja Senssikin uudet elämät jälleen. Täällä käydään laittamassa uusi nokka ja punaista pyörää alle. Ja tässäkin on yksi kaveri, joka vielä saa mahdollisuuden. Sielläkin on tuoreet softit. Aretsalla tuoreet softit, Juholla tuoreet softit. Nämä kaverit saattavat mennä kohta kovaa, kun aletaan taas vetämään täysiä. Mielenkiintoiseksi menee. F3-luokan loppu. Jutsilla on telkkarin kanssa nyt ongelmia. Se kyllä vaikeuttaa. Toivotaan, että siellä saa Jutsi laitteet kuntoon.
toivotaan, että Salora kestää, ja kyllähän Salorat yleensä kesti, tai ainakin aikanaan kesti. Häkkisen taivallusta Kyllösen säästämänä on kuunneltu. Saloran kuvaputki oli kovaa kamaa. En tiedä, mitä siellä chatin puolella tapahtuu, mutta jostain kylpyammeesta siellä taas puhutaan. Ja siellä on ilmeisesti jonkun verran myös porukkaa. Porukkaa löytänyt kylpyammeen puolelle. Oklahomassa kylvetään kuin viimeistä päivää. Lärry on kuitenkin sen verran herrasmies, ettei päästä sihteeriä ammeeseen saakka. Spaa sekä saunaillat. Tuumaa Juuso. Ei perseen perse. Zappikin ehti media-aitaukseen antamaan kommentit, josta voi päätellä, että hieman saattaa harmittaa. Zappi oli hyvissä asemissa. Se on sitten se faksikin jo siellä kylpyammeessa, ei tässä pysy enää kärryillä. Mutta joko tapauksessa kilpailussa on enää 12 kuljettajaa jäljellä. 18 gladiaattoria tähän starttasi. Zendan, Kesitskinin, Nursaksen, Bulikseen, Tosin ja Zapin kilpailut ovat tässä vaiheessa tulleet päätökseen. Ketkä kairaavat pisteet? Ja ketkä sitten mahdollisesti chatin puolella kairaavat kylpyammeessa? Mitä? Puhuin niistä faksien lähettelystä. Miska vetää joukkoa. Joo, Zappi vei kyllä voiton tostakin. Zappi, what happened? Voi perse. Ja mies katosi sumuun. Mutta nyt tulee ilmoitus, että Pablo lähtee jälleen sammuttelemaan laitteitaan varikon puolelle ja jälleen otetaan yksi uusi startti. Nyt tulee hurja lähtö tuumaan Erkki V. Pitäkää siellä kotonakin nytte sohvan pehmusteista kiinni, kohta muuten tapahtuu. Siellä on taipana kavereita tuoreilla softeilla. Siellä on juti kolme kierrosta tuoreimmilla medikoilla kuin kaverit ympärillä. MM-kärki on ärsytetty. Siellä muuten turvautuu takana jo. Meinaan sijoitukset vaihtua. Mutta siitä lähtee Miska johtaa muuten jälleen loistavasti tuo startin. Alahnari ei pysy aivan nyt siinä lähellä. Juti tulee hyvin siinä Raden peesissä. Jeiskuri tulee muuten jälleen tässä vaiheessa varikolle. Mitä siellä tapahtuu? Siellä on nyt sitten vitosta 5 sekunnin sakkoa ilmeisesti ja tuoreet softi talle. Mitä lie tapahtunut siellä? Mene ja tiedä. Mutta täällä kärkikahinoissa taisto jatkuu. Rade haastaa Alahnarin kakkossijaa. HCS:kin pitää nyt siellä kovasti penkistä kiinni, sillä nyt täällä Alfa Romeota käsitellään niin kuin mies on toivonut. Ja sinne pujahdetaan sisäpuolelle. Onnistuuko tekemään ohituksen? Onnistuuko Rade nousemaan kakkoseksi? On ulkopuolella, nyt käännetään vasemmalle hieman. Siellä reikat kilkkaa ja sitten tulee osumaan, että mä nyt voin mennä Alfan kanssa näin. Radeltakin putoaa keula sinne radan varrelle ja Raden hieno kilpailu menee nyt väärään suuntaan. Juti kiittää ja kuittaa, nousee kolmanneksi. Alahnar pitää tuon kakkospaikan. Onko Mercedeksessä vauriota? Sitten on muuten... Siellä puuttuu muuten Aretsaltakin.
Mersusta keula ja voi harmin paikka siellä nyt tapahtumaa. Ja täällä on sitten melkoista. Tällainen Raden Alfa aiheuttaa siellä nytten hankaluuksia kuljettajille ja nyt ei tiedä mitä täällä pitäisi seurata. Joka tapauksessa täällä on melkoista rypälettä tarjolla. Senssi on nostanut itsensä jo 7. Oli äsken pisteiden ulkopuolella. Jutsilla pysyy vielä telkkari ainakin toistaiseksi päällä, on 5. Juti on nyt aivan siinä Alahtarin kannalla. Tintsille tulee siellä 4-3 sekunnin aikasakko. Miska on karannut yli sekunnin päähän jälleen. Kiittää nahistelusta, joka hänen takanaan tapahtuu. Tapahtumarikas kilpailu. Pystyykö tässä Alahtarit sitten jopa vielä ajamaan Miskan kiinni? Ero on siinä sekunnin tuntumassa. Ja mitä tekee Juti? Erno putoaa 7. Senssi onnistuu ohituksen tekemään. Punainen auto siellä 6. Täälläkin varmasti on yritys päällä. Tuoreet softit, niistä täytyy nyt ottaa kaikki irti. Mikä on tilanne kärkitaistossa? Juti pystyy nyt olemaan siinä. Ai ai, ja sitten päättyy Alahtarin kilpailu. Ei voi olla totta. Ja kunhan ei nyt vaan kukaan aja siihen samaan kasaan. Se on keskellä tietä. Väistää nyt hyvä mies ja sen sijaan väistää, mutta takana tulevat eivät ole yhtä nopeita. Ei voi olla totta ja turva-autoa tarvitaan jälleen kerran. Älä nevan tänä aja siihen ja mitä ihmettä täällä tapahtuu. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Mitä nyt loppuvat sanat jo selostamossa. Täällä lentää autoa. Autoa lentää valliin. Porukkaa sinkoilee kuin hullulla päivillä. Konsanaa ja Pabloa tarvitaan jälleen. Tallit menee konkurssiin. Onko F3-sarjaa varaa enää edes jatkaa? Päästäänkö Japaniin asti? Ei tässä pysy enää kärryillä. Mitä ihmettä, että täällä tapahtuu? Oho. Heijaa, tullaanko tässä jopa... Lärryn pitää nyt ottaa sinne Mika Masiin yhteyttä ja pyytää kenties tulemaan Pablon perässä maaliin, sillä täällä on 10 kuljettajaa enää mukana. Nyt ei tarvitse kuin päästä ruutulipulle, niin palkinto on taattu. Oli pahan tilanne. Täällä sitten Juti ja Tintsi kiittää. Se oli Alahtari, joka sieltä kakkospaikalta. Mercedes lähti räpylästä. Tilanne oli valitettava. Oli siinä ehkä vielä mahdollisuus jopa Miska haastaa. Yritti päästä alle sekunnin päähän ja sitten lähti laitteet piirtämään ja... Sitten siitä tulikin selviytymistaisto, että kuka väistää ja ketä. Kuka pelkää mustaa Mercedestä oli tämän leikin nimi ja moni siihen sortui. Pablo taitaa olla tässä vaiheessa vahvimmin kiinni päivän kuljettaja-äänestyksen voitossa. Toivottavasti tästä nyt saadaan vielä edessä pieni sprintti aikaiseksi. Kyllä tämä kierros... Itse asiassa missään meni jälleen tuo ilmoitus ohi. One more round toivotaan Pablolle yleisössä, mutta Miska on nyt opetellut. Onko Juti nyt katsonut tuon Miskan tempun? Tekeekö Miska jälleen samalla tavalla? Tästä nyt lähdetään ilmeisesti jälleen viimeisestä mutkasta vain kiihdyttämään.
Kyllä siinä ollaan nyt hereillä. Mutta hyvän ulostulon saa Miska kuitenkin. Ja toivotaan nyt, että ei enää kolise missään. Ajetaan siististi kilpaa loppuun. Jeiskuri putoaa. Anteeksi, nouseeko siellä sijoituksen? Siitä loistava ulostulo itse asiassa ykkösmutkasta. Ja oi oi oi, nyt on taas se tilanne päällä. Älkää menkö rintarinnan sinne Orussiin. Hyvä. Kovaa on taisto myös taaempana. Sitten lähtee Jutsi hakemaan uudestaan ohitusta. Jeiskuri nousi juuri seitsemänneksi ja Jutsi ottaa nyt takapakkia sijoituksissa, mikä on tilanne kärjessä. Miska johtaa, Jutsi on nyt lähellä. Alkaako rengasetu olemaan tarpeeksi kova? Onnistuuko Miska pitämään? Vielä pitäisi puolitoista kierrosta pystyä tuo kärkipaikka pitämään. Miska on ajanut hienon kilpailun tähän mennessä. Johtanut käytännössä alusta saakka ja Jeiskuri kohentenee taempanaa asemiaan, ottaa jo kuudennen sijaan ja sitten tulee Tintsin kilpailu päätökseen. Ei voi olla totta, ei voi olla totta, siellä Tintsi on seuraava uhri seinässä, 9 autoa mukana. Selviääkö täällä kukaan enää maaliin? Joka tapauksessa Senssi nousee sitten kolmanneksi ja täällä kyllä on kovaa vääntöä taempana. Jeiskuri nousee etsiässä jo neljänneksi. En tiedä, mikä rakettireppu selässä menee nyt Aston Martin kuljettaja. Mutta täällä on kyllä loistavan nousun tässä vaiheessa tehnyt Ferrarin kuljettaja Senssi. Hetken näytti jo aika pahalta, mutta vielä pitäisi kierros kestää. Mutta voittokin ratkaistaan radalla. Puolet porukasta on päätynyt kaiteisiin ja ties minne. Viimeiselle kierrokselle lähdetään Miskan komennossa ja pystyykö Juti ottamaan vielä omansa? MM-sarjan kärki kaksikko tässä taistelee. Piste on eroa Jutin hyväksi. Miska ei varmasti luovu ilmaiseksi tuosta kärkipaikasta ja pystyykö? Juti ei saa kovin hyvää ulostuloa tuolta mäen päältä kohti Kemmelin suoraa. Tässä ei ainakaan nähdä liikkeitä. Senssi kyttää kolmantena. Jeiskuri on jäänyt jo neljännellä siellä. Täällä sitten käydään taaempana kovaa taistoa. Onnistuuko Rade? Kyllä vaan vilkuta keltaisia lippuja sinne ja siellä on Senssin Ferrari. Eihän tässä uskalla enää mitään sanoa varmaksi. Ei voi olla totta. Senssi kolmos paikalta ulos viimeisellä kierroksella ja täällä taisto jatkuu. Nyt on törmäilyauto ja kallista romua tulee Ernospinnaa. Ernospinnaa ja älä nyt vaan vie sieltä takana tuleviakin mukana. Sieltä tulee Jutsia, lähellä käy. Kurjaa on tää vääntö. Senssi pysyy kuin ja Juho keskeyttää. Ei tässä ole mitään järkeä. Mihin jää? Sinne jää. Juhon McLareni. Ilmaisia pisteitä heitetään hukkaan. Ei voi olla totta. Miska joka tapauksessa on tulossa kärjessä viimeiseen mutkaan. Kyllä nyt tuskaltaa. Miska kun naulaa viimeisen jarrutuksen. Sieltä älä pyörähdä. Ei muuta kuin ruutulipulle. Miska voittaa. Jutti on toinen ja Miska nousee MM-sarjan kärkeen tämän karmean dramaattisen kilpailun jälkeen. Ja Jutilla on itse asiassa, no tuosta en nyt mene vannomaan. Sinne tarjotaan 20 sekunnin aikasakkoa Jutille ja tästä riittää varmasti tuomaristolle tutkittavaa. Nyt on melkoinen tuloslista sitten. Joka tapauksessa Juti tuli toisena viivan yli. Jeiskuri nousee kun nouseekin sieltä lopulta podiumille. En tiedä pulis itsekään, että mikä ihmeen 20 sekuntia. Veikkaan kyllä, että tuo tuosta pois otetaan. Tutkintapyyntöä varmasti tulee ja sehän tutkitaan. Katsotaan nyt sitten mikä on lopulta tilanne, mutta se on ainakin varmaa, että Miska ajaa tänään loistavan kilpailu ja on kyllä allekirjoittaneen papereissa selkeä päivän ykkönen. Startista kärkeen ja karkuun ja ei tarvitse enää taakseen hirveästi vilkuilla, oli kyllä vauhti kohdallaan Red Bull kuljettajalle ja jos siellä joku haluaa vielä äänestää, paljon ei ole vaihtoehtoja tuloslistassa. Kuka on päivän kuljettaja?
Siinä tulee sitten tuloslista vielä ruutuun. Tähän ei ole Jutin osalta mielestäni uskominen. En usko, että siellä oikeasti on ainakaan syystä annettu tuo 20 sekunnin sakko, mutta Miska voittaa. Jeiskuri on tämän listan mukaan toinen ja Aretsa kolmas. Juti neljäs. Rade viides. Erno kuudes. Jutsi seitsemäs. Sensi sieltä vielä maaliin pääsee. 8 kuljettajaa taisi lopulta maaliviiva ylittää. Tämä oli aivan uskomaton kilpailu. Jos minulta kysytään, niin eiköhän oteta heti perää uudestaan. Voidaan valmiiksi lähteä ilman etusiipiä. Onko siellä chatin puolella kenties Jutilta saatu kommenttia? Kyllä vahvasti näyttää siltä, siellä ihmetellään chatinkin puolella, että mikä ihmeen 20 sekuntia. Miska lähtee kylpyyn ja kutsuu porukkaa mukaan. Juti toteaa, että 20 sekunnin sakkoa voi kysyä peliltä, ja niin me täällä myös uumoiltiin, ja voin melko varmasti tässä pääni pantiksi laittaa, että tuo 20 sekuntia tullaan poistamaan. Kuvissakin nähtiin, kun Juti kävi sen 5 sekunnin sakkonsa kärsimässä. Tämä oli kyllä semmonen kilpailu, että täytyy varmaan itsekin se tässä uudestaan katsoa, kun ehtii vähän sydämen tykytykset laskea. Lärry joutuu hommaamaan pikkujoulurahoilla lisää kylpyammeita, sillä ei sinne mahu. 20 sekuntia keltaisten lippujen noudattamatta jättämisestä, ja toivotaan nyt, että Jutilla on siellä ollut kenties, tai jollain on ollut siellä, joku sen on saanut taltioitua. Voidaan katsoa tilanne sitten uudemman kerran. Mutta minäkin taidan tästä hypätä muiden sekaan kylpyammeessa ja lähettää vaikka Mika Masille pari faksia. Pyydän tekemään vaikka uuden asfaltin tonne spaahan tai jotain, sillä sen verran on liukasta näytti oleva. Tässä vaiheessa kiittelen seurasta ja muistakaa, huomenna torstaina jälleen mennään. F2-luokkaa ajaa tuttuun tyyliin. Kello 21. Katsotaan millainen spaan ilta siellä saadaan aikaiseksi. Tulkaa ihmeessä huomenakin linjoille. Huomenna meinaa roketirolli jatkuu. En voi taata, että aivan samanlaista kilpailua saadaan kuin tänään, mutta varmasti saadaan hyvät kahinat aikaiseksi. Minä kiitän kaikkia matkassa olevia seurasta ja toivottelen erittäin hyvää illan jatkoa. Se on moro.